Oppitunti 1. Aivoriihistrategiat. Hei Anna, olen pohtinut ideoita tulevaisuuden strategioistamme. Hei John, kuulostaa jännittävältä. Millaisia strategioita harkitset? Ajattelen tehostaa verkkonäkyvyyttämme ja sitoutumistamme. Hieno idea. Sosiaalinen media voi todella auttaa meitä saamaan yhteyden yleisöömme. Täsmälleen. Voisimme toteuttaa interaktiivisia kampanjoita houkutellaksemme lisää seuraajia. Kyllä. Kilpailut ja lahjat herättävät usein paljon jännitystä. Olen samaa mieltä. Voisimme myös tehdä yhteistyötä oman markkinaraon vaikuttajien kanssa. Yhteistyö voisi laajentaa ulottuvuuttamme merkittävästi. Oletko miettinyt budjettia? Meidän pitäisi osoittaa varoja mainontaan ja kumppanuuksiin. Oppitunti 2. Teknologian ymmärtäminen. Hei Anna, tiedätkö mikä saa television toimimaan? Hei John, mielestäni se sisältää elektroniikan ja ohjelmiston yhdistelmän. Oikein. Olen utelias television sisällä olevista eri komponenteista. Minä myös. Haluan myös tietää, mistä sähkö tulee sen käyttämiseksi. Se on kiehtovaa. Sähköä tuotetaan eri lähteistä, kuten hiilestä ja auringosta. Kyllä. Uusiutuva energia on yleistymässä, mikä on hyvä ympäristön kannalta. Täysin. On tärkeää ymmärtää, miten teknologia vaikuttaa elämäämme. Olen samaa mieltä. Ehkä meidän pitäisi etsiä dokumentteja tästä aiheesta. Se olisi hyvä idea. Lisäoppiminen voi herättää uusia kiinnostuksen kohteita. Oppitunti 3. Ruokaostokset. Hei Anna, kuinka sinä kannat kaikki päivittäistavarasi kotiin? Hei John. Tuon mukana kierrätettävät pussit niiden kuljettamiseen. Ne ovat kestäviä ja ympäristöystävällisiä. Se on fiksua. Yleensä päädyn muovipusseihin, mikä ei ole hienoa. Uudelleen käytettävät pussit ovat paljon parempia ympäristölle. Lisäksi ne kestävät enemmän. Minun täytyy saada joitain niistä. Onko sinulla suosikkityyppiä? Rakastan niitä, joissa on hauska malli. Ne tekevät ostoksista hauskempaa. Se kuulostaa hauskalta. Taidan etsiä myös värikkäitä. Huomaat, että ne saavat ruokaostokset tuntumaan vähemmän työltä. En malta odottaa, että pääsen kokeilemaan sitä. Oppitunti 4. Vaatteiden kokeileminen. Hei Anna, kun ostat vaatteita, miten mittaat rintasi, vyötärösi ja lantiosi? Hei John. Käytän yleensä mittanauhaa tarkkojen mittojen saamiseksi. Se on hieno menetelmä. Mitä teit näillä mitoilla? Vertaile niitä eri merkkien kokotaulukoihin. Älykäs lähestymistapa. Entä kokeilla vaatteita myymälässä? Kokeilen niitä aina nähdäkseni, miltä ne sopivat ja tuntuvat. Se on tärkeää. Joskus koot vaihtelevat merkkien välillä, eikö niin? Täsmälleen. Kokeileminen auttaa välttämään yllätyksiä, kun tulen kotiin. Minun pitäisi muistaa, että seuraavan kerran kun ostan vaatteita. Oppitunti 5. Luova ompelu. Huomenta Anna, ystäväni Linda ompelee ja tekee kauniita vaatteita.
Hei John. Se on vaikuttavaa. Onko hän tehnyt mitään itselleen? Kyllä, hän suunnitteli ihanan mekon häihin viime kesänä. Vau. Sen täytyy olla erikoista. Myykö hän luomuksiaan? Joskus. Hän tekee räätälöityjä asuja ystäville ja perheelle. Se on loistava tapa esitellä hänen taitojaan. Haluaisin myös oppia ompelemaan. Se on arvokas taito. Lisäksi voit luoda ainutlaatuisia kappaleita juuri sinulle. Olen samaa mieltä. Kysytään Lindalta, voiko hän opettaa meille joitain perusasioita. Se kuulostaa hauskalta idealta. Olen innoissani oppimisesta. Oppitunti 6. Historia auki. Hei Anna, tiesitkö, että Britannia oli voittanut Ranskan keisari Napoleonin vuoteen 1814 mennessä? Hei John, todella. Sen on täytynyt muuttua paljon Euroopassa. Täysin. Se muokkasi poliittisia rajoja ja vaikutti tuleviin konflikteihin. Se on kiehtovaa. Miten se vaikutti Kanadaan tuona aikana? Kanada oli edelleen brittiläinen siirtomaa, ja vuoden 1812 sota oli käynnissä. Olen kuullut tuosta konfliktista. Se oli merkittävää kanadalaiselle identiteetille, eikö? Kyllä. Se auttoi edistämään yhtenäisyyden tunnetta siirtokuntien keskuudessa. Mielenkiintoista. On hämmästyttävää, kuinka historia muokkaa nykyisyyttämme. Täsmälleen. Mielestäni meidän pitäisi tutkia enemmän Kanadan historiaa yhdessä. Oppitunti 7. Hahmon dynamiikka. Hei Anna, olen huomannut, että tarinoiden sankaritar on melko usein narttu, joka vannoo, ettei koskaan mene naimisiin. Hei John, se on yleinen trooppinen. Mikä mielestäsi motivoi tuota hahmoa? Uskon, että se johtuu usein itsenäisyyden halusta tai menneestä sydänsuruista. Tuossa on järkeä. Joskus hänellä on myös erityinen vastenmielisyys sankaria kohtaan. Täsmälleen. Se lisää jännitystä ja monimutkaisuutta heidän suhteeseensa. Pidän siitä, kuinka tämä dynamiikka luo mielenkiintoisia tarinakaaria. Minä myös. Onko sinulla suosikkikirja, joka käsittelee tätä teemaa? Kyllä. Ylpeys ja ennakkoluulo, on klassinen esimerkki. Hieno valinta. Hahmon kehitys on siinä tarinassa niin rikasta. Oppitunti 8. Majoitusvalinnat. Huomenta Anna, yövytkö matkustaessasi mieluummin hotellissa vai Airbnb:ssä? Hei John, olen kuullut hyviä asioita Airbnb:stä. Tuntuu henkilökohtaisemmalta. Olen samaa mieltä. Asuminen jonkun kotona voi antaa sinulle ainutlaatuisen kokemuksen. Täsmälleen. Lisäksi saat usein paikallisia vinkkejä ja ehdotuksia. Oletko koskaan kokeillut ruoanlaittoa Airbnb-keittiössä? Kyllä. On niin hauskaa valmistaa ateria paikallisista raaka-aineista. Se kuulostaa ihanalta. Luulen, että minäkin nauttisin siitä. Minkä vaihtoehdon yleensä valitset? Pidän molempien yhdistelmästä matkasta riippuen. Oppitunti 9. Elämän tasapainottaminen. Hei Anna, mielestäni meidän pitäisi löytää tasapaino virtuaalisen ja todellisen maailman välillä.
Hei John, olen täysin samaa mieltä. Netissä on joskus helppo eksyä. Kyllä. Liian paljon aikaa verkossa viettäminen voi vaikuttaa tosielämän yhteyksiimme. Täsmälleen. Mitä ehdotat tämän tasapainon parantamiseksi? Ehkä voisimme asettaa sosiaaliselle medialle tietyt ajat ja pitää niistä kiinni. Se on hyvä idea. Voisimme myös sopia säännöllisiä tapaamisia. Kyllä. Olisi hienoa olla useammin yhteydessä ystäviin henkilökohtaisesti. Haastetaan itsemme irrottautumaan 1 päiväksi joka viikko. Olen mukana. On virkistävää nauttia todellisesta maailmasta. Oppitunti 10. Ajanhallinta. Huomenta Anna, minulla kestää noin 20 minuuttia päästä töihin joka päivä. Hei John, se ei ole ollenkaan huono. Miten vietät sen ajan? Kuuntelen yleensä podcasteja tai musiikkia, se auttaa minua rentoutumaan. Se on viisasta ajankäyttöä. Voisin kokeilla sitä työmatkallani. Sinun pitäisi. Se on myös hyvä tapa oppia uutta. Rakastan oppimista työmatkalla. Se saa ajan lentää. Täsmälleen. Oletko löytänyt hyviä podcasteja viime aikoina? Kyllä. Aloitin juuri sarjan henkilökohtaisesta kehityksestä, joka on kiehtova. Tuo kuulostaa mielenkiintoiselta. Täytyy tarkistaa. Oppitunti 11. Kasviskeskustelu. Hei Anna, olen ajatellut lisätä parsakaalia, paprikaa ja porkkanoita paistamiseeni. Hei John, nämä ovat mahtavia valintoja. Mitä muuta minun pitäisi lisätä listalleni? Entä herneitä? Ne ovat rapeita ja makeita. Se kuulostaa herkulliselta. Haluatko lisätä mausteita tai kastikkeita? Kyllä. Lisään yleensä soijakastiketta ja hieman valkosipulia maun vuoksi. Nam. Valkosipuli todella parantaa makua. Entä proteiini? Lisään usein kanaa tai tofua täydelliseen ateriaan. Tofu on loistava vaihtoehto. Se imee makuja todella hyvin. Täsmälleen. Rakastan sitä, kuinka monipuolisesti kasvikset voivat olla ruuissa. Oppitunti 12. Tekninen tuki. Hei Anna, kuulin, että meillä on henkilökuntaa, joka voi auttaa kaikissa teknisissä ongelmissa. Hei John, tämä on lohduttavaa. On tärkeää saada tukea tarvittaessa. Ehdottomasti. Oletko koskaan tarvinnut apua teknisiin ongelmiin? Kyllä, kerran tietokoneeni kaatui juuri ennen määräaikaa. Voi ei. Se oli varmaan stressaavaa. Mitä teit? Otin yhteyttä tekniseen tukeen, ja he opastivat minua palautumisessa. Se on hienoa. On hämmästyttävää, kuinka nopeasti he pystyvät ratkaisemaan ongelmia. Täysin. Se helpottaa paljon työtä, kun tietää, että apua on saatavilla. Pidän sen mielessä tulevia teknisiä haasteita varten. Oppitunti 13. Luonnon kauneus. Huomenta Anna, oletko koskaan nähnyt henkeä salpaavia maisemia, jotka tuntuvat maalaukselta? Hei John, kyllä. Luonto voi olla niin upea, se tuntuu todella surrealistiselta. En malta odottaa, että pääsen pian patikoimaan vuorille.
Se kuulostaa uskomattomalta. Vaellus tarjoaa niin kauniit näkymät. Täsmälleen. Rakastan raikasta ilmaa ja luonnon ääniä ympärilläni. Onko sinulla suosikki vaelluspaikka? Kyllä. Siellä on vesiputouksella varustettu polku, jota ihailen. Vesiputoukset ovat maagisia. Haluaisin nähdä sen paikan kanssasi. Suunnitellaan vaellus yhdessä, siitä tulee unohtumaton kokemus. Oppitunti 14. Protesteihin puuttuminen. Hei Anna, oletko kuullut viimeaikaisista mielenosoituksista kaupungissa? Hei John, kyllä, minulla on. Näyttää siltä, että jännitteet kasvavat. Se on huolestuttavaa. Mikä on mielestäsi näiden mielenosoitusten taustalla? Uskon, että se on sekoitus sosiaalisia kysymyksiä ja muutosvaatimuksia. Ehdottomasti. Ihmiset ovat intohimoisia uskomuksiinsa, mikä on tärkeää. Olen samaa mieltä. On tärkeää saada ääniä ilmaista huolenaiheet. Toivon, että johtajat kuuntelevat ja löytävät ratkaisut näihin ongelmiin. Kyllä, dialogi on ratkaisevan tärkeää edistymisen ja ymmärryksen kannalta. Seurataan kehitystä yhdessä. Oppitunti 15. Jalkapallopeli. Huomenta Anna, tiesitkö, että Jalkapalloliitto on jalkapallon kansainvälinen hallintoelin? Hei John, kyllä. Jalkapallo on katsotuin ja pelatuin urheilulaji maailmanlaajuisesti. Täysin. Mikä tekee siitä niin suositun? Uskon, että se on pelin yksinkertaisuus, kuka tahansa voi pelata vain pallolla. Se on totta. Lisäksi jännitys otteluiden aikana on vertaansa vailla. Kyllä. MM-kisat kiehtovat miljoonia faneja joka 4. vuosi. Pidän siitä, kuinka se tuo ihmiset yhteen kansallisuudesta riippumatta. Täsmälleen. Se luo yhteisöllisyyden tunnetta ja yhteistä intohimoa. Jalkapallo on todella universaali kieli. Oppitunti 16. Paperityöseikkailut. Hei Anna, oletko koskaan joutunut allekirjoittamaan asiakirjaa tai täyttämään lomaketta toimistossa? Hei John, kyllä. Se tapahtuu melko usein eri syistä. Entä sinä? Täysin. Muistan täyttäneeni lomakkeita, kun aloitin uudessa työssäni. Se on yleinen tilanne. Oliko se mielestäsi yksinkertainen? Useimmiten, mutta jotkin muodot voivat olla hämmentäviä kaikkien juridisten termien kanssa. Olen samaa mieltä. Joskus minusta tuntuu, että tarvitsen sanakirjan vain ymmärtääkseni niitä. Eikö? On tärkeää lukea kaikki huolellisesti ennen allekirjoittamista. Ehdottomasti. Oletko koskaan tehnyt virhettä lomakkeessa? Kyllä, kirjoitin kerran päivämäärän väärin ja piti tehdä se uudelleen. Oppitunti 17. Johtajan vastuullisuus. Huomenta Anna, oletko huomannut, että hallinnossa huippumies ottaa aina vastuun? Hei John, kyllä. On mielenkiintoista, miten johtajuus toimii tällä tavalla. Täsmälleen. Vaikka joukkue tekisi virheitä, johtaja kohtaa seuraukset. Se kertoo paljon vastuullisuudesta ja rehellisyydestä. Mitä mieltä olette? Uskon,
että se on välttämätöntä organisaation sisäiselle luottamukselle. Täysin. Hyvän johtajan tulee kestää haasteita. Oletko nähnyt tämän tyyppistä johtajuutta toiminnassa? Kyllä, projektin aikana, jossa johtaja otti syyn viivästymisestä. Se on kiitettävää. Se rohkaisee joukkuetta olemaan rehellinen ja oppimaan virheistä. Oppitunti 18. Kokouksen ajoittaminen. Hei Anna, entä ensi keskiviikkona kello 10 tapaamiseemme? Hei John, se toimii minulle. Missä meidän pitäisi tavata? Ajattelin kahvilaa kadun varrella. Se on hiljainen ja mukava. Se kuulostaa täydelliseltä. Rakastan sitä paikkaa. Heillä on myös hyvää kahvia. Eikö? Se on loistava paikka pohtia ja keskustella ideoista. Olen samaa mieltä. Lisäksi on mukava vaihtaa maisemaa toimistolta. Täsmälleen. Onko sinulla jotain erityistä, josta haluat keskustella? Haluaisin käydä läpi projektin aikataulut ja mahdolliset haasteemme. Se on hyvä suunnitelma. Varmistetaan, että olemme varautuneet kaikkiin yllätyksiin. Oppitunti 19. Hotelli vs. motelli. Huomenta Anna, yövytkö mieluummin motellissa vai hotellissa matkustaessasi? Hei John, mielestäni hotellit ovat mukavampia, koska ne tarjoavat yleensä enemmän mukavuuksia. Totta. Motelleissa on usein vain 1 tai 2 kerrosta ja vähemmän mukavuutta. Kyllä, mutta motellit voivat olla käteviä nopeisiin pysähdyksiin maantieretkillä. Se on hyvä pointti. Ne ovat usein myös halvempia. Täsmälleen. Joskus budjetti on etusijalla, varsinkin lyhytaikaisissa oleskeluissa. Oletko yöpynyt motellissa, josta pidit? Asuin kerran kodikkaassa motellissa lähellä rantaa, se oli viehättävä. Se kuulostaa ihanalta. On hienoa löytää tällaisia piilotettuja helmiä. Oppitunti 20. Ruokaostokset. Hei Anna, olen mahtava. Joten, oletko tehnyt ruokaostoksesi viikon? Hei John, kyllä, kävin eilen. Varasin hedelmiä ja vihanneksia. Se on mahtavaa. Yritän aina ostaa myös tuoreita tuotteita. Se tekee niin eron aterioissa. Mitä ostit? Sain omenoita, banaaneja ja nippu lehtivihanneksia. Hienoja valintoja. Onko sinulla suosikkihedelmiä välipalaksi? Rakastan marjoja, ne on makeita ja terveellisiä. Entä sinä? Olen suuri viinirypäleiden ystävä. Ne sopivat erinomaisesti nopeaksi välipalaksi. Täysin. Niitä on niin helppo tarttua liikkeellä. Oppitunti 20. Ainutlaatuinen oppiminen. Hei Anna, onko sinulla koskaan ollut ainutlaatuinen oppimismahdollisuus, joka on muuttanut näkökulmasi? Hei John, ehdottomasti. Kävin kerran työpajassa, joka avasi silmäni uusille opetusmenetelmille. Se kuulostaa kiehtovalta. Mikä oli sinuun vaikuttavin osa? Interaktiiviset toiminnot olivat uskomattomia. He tekivät oppimisesta niin hauskaa. Rakastan sitä. Sitouttava toiminta voi todella parantaa oppimiskokemusta.
Täysin. Se on mieleenpainuvampaa, kun pääset osallistumaan aktiivisesti. Oletko kokeillut sisällyttää jotain näistä menetelmistä luokkiisi? Kyllä, olen alkanut käyttää ryhmäkeskusteluja, ja oppilaat pitävät siitä. Se on hienoa kuulla. Se kannustaa yhteistyöhön ja kriittiseen ajatteluun. Oppitunti 22. Maukkaita ainesosia. Aamulla Anna, mietin ruoanlaittoa ja tajusin, että tarvitsen palmusokeria ja chilihöytaleita. Hei John, nämä ovat upeita ainesosia. Mitä aiot tehdä? Ajattelen mausteista paistinpannua. Palmusokeri lisää mukavaa makeutta. Se kuulostaa herkulliselta. Makean ja mausteisen yhdistelmä on aina voittaja. Täsmälleen. Onko sinulla erityisiä reseptejä, joissa käytetään näitä ainesosia? Kyllä. Minulla on loistava resepti mausteiseen nuudeliruokaan, josta pidät. Se kuulostaa täydelliseltä. Tekisi mieli kokeilla tuota joskus. Kerro minulle, kun haluat kokata yhdessä. Voimme jakaa vinkkejä. Varmistan, että saan ne ainekset ja sovin päivämäärän. Oppitunti 23. Historiallisia pohdintoja. Hei Anna, tiesitkö, että 1500-luvulta 1800-luvulle noin 12 miljoonaa ihmistä vietiin Länsi-Afrikasta Amerikkaan? Hei John, kyllä, se on traaginen osa historiaa. Vaikutus oli valtava. Täysin. Se muokkasi kulttuureja ja yhteiskuntia molemmilla alueilla. Mielestäni on tärkeää muistaa nämä tapahtumat ja keskustella niistä. Kyllä, historian ymmärtäminen auttaa meitä oppimaan menneisyyden virheistä. Se tekee. Mikä on mielestäsi merkittävin opetus, jonka voimme siitä ottaa? Uskon, että se on tasa-arvon ja jokaisen ihmiselämän arvo. Hyvin sanottu. Tietoisuuden lisääminen voi auttaa estämään samanlaisia epäoikeudenmukaisuuksia tulevaisuudessa. Täsmälleen. Tieto on voimakas muutoksen työkalu. Oppitunti 24. Kanadan puolustajat. Huomenta Anna, oletko lukenut Kanadan puolustajista amerikkalaisten hyökkäysten aikana? Hei John, kyllä. Heillä oli ratkaiseva rooli alueensa suojelemisessa. On vaikuttavaa, kuinka he onnistuivat ajamaan amerikkalaiset joukot takaisin ennen vuoden 1814 loppua. Täysin. Se osoittaa Kanadan joukkojen voiman ja joustavuuden. Tiedätkö, mitä strategioita he käyttivät puolustautuakseen hyökkäyksiä vastaan? He hyödynsivät tietämystään maasta ja solmivat liittoja alkuperäiskansojen kanssa. Se on fiksua. Se korostaa yhtenäisyyden merkitystä konfliktien aikana. Kyllä. Se muistuttaa meitä siitä, että yhteistyö voi johtaa suurempaan vahvuuteen. Haluaisin tietää enemmän näistä historiallisista tapahtumista ja niiden vaikutuksista. Oppitunti 25. Kompromissiratkaisu. Hei Anna, oletko koskaan joutunut tekemään kompromisseja päästäksesi ratkaisuun? Hei John, kyllä. Mielestäni se on tehokkaan viestinnän kannalta välttämätöntä. Täysin. Se osoittaa, että molemmat osapuolet ovat halukkaita löytämään yhteisen sävelen. Olen samaa mieltä. Oletko kokenut tilannetta, jossa kompromissi on ollut tarpeen? Kyllä,
ryhmäprojektin aikana, jossa meillä oli eriäviä mielipiteitä suunnasta. Se on yleinen haaste. Miten onnistuit saavuttamaan uuden suunnitelman? Keskustelimme näkemyksistämme ja yhdistimme parhaat ideat molemmilta puolilta. Se on hieno lähestymistapa. Yhteistyö voi johtaa innovatiivisiin ratkaisuihin. Täsmälleen. Se on arvokas taito sekä henkilökohtaisessa että työelämässä. Oppitunti 26. Keisarit ja kapinat. Hei Anna, tiesitkö, että Kublai Khan oli Kiinan ensimmäinen ei-kiinalainen keisari vuonna 1279? Hei John, kyllä. On kiehtovaa, kuinka hän perusti Yuan-dynastian. Täsmälleen. Mutta lopulta kiinalaiset kapinoivat mongolien valtaa vastaan. Oikein. Viha kasvoi raskaan verotuksen ja kulttuurierojen vuoksi. Mitkä olivat mielestäsi avaintekijät, jotka johtivat kapinaan? Uskon, että se oli sekoitus sosiaalista epäoikeudenmukaisuutta ja itsenäisyyden halua. Täysin. On mielenkiintoista, kuinka historia usein toistaa itseään tällä tavalla. Kyllä, ja se muistuttaa meitä erilaisten kulttuurien ymmärtämisen tärkeydestä. En voisi olla enempää samaa mieltä. Historiasta oppiminen voi luoda paremman tulevaisuuden. Oppitunti 27. Oikea-aikaiset toimitukset. Huomenta Anna, oletko koskaan käsitellyt lausekkeita varmistaaksesi oikea-aikaiset lähetykset? Hei John, kyllä. Se on ratkaisevan tärkeää hyvien asiakassuhteiden ylläpitämisessä. Minäkin luulen niin. Mitä yleensä sisällytät näihin lausekkeisiin? Tyypillisesti määritän toimitusajat ja viivästysmaksut. Se kuulostaa järkevältä. Onko sinulla muita toimenpiteitä? Kyllä, hahmotan myös viestintäprotokollat odottamattomien ongelmien varalta. Hieno idea. Ennakoiva toiminta voi säästää monelta päänsäryltä myöhemmin. Täsmälleen. Kyse on avoimuudesta ja luottamuksesta liiketoiminnassa. Ehdottomasti. Selkeät sopimukset johtavat sujuvampaan toimintaan. Oppitunti 28. Ilmastonmuutoksen torjunta. Hei Anna, uskon, että kaikkien on tultava yhteen ilmastonmuutoksen torjumiseksi. Hei John, ehdottomasti. Se on globaali ongelma, joka koskettaa meitä kaikkia. Mitkä toimet ovat mielestäsi tehokkaimpia? Mielestäni hiilidioksidipäästöjen vähentäminen ja uusiutuvan energian edistäminen ovat tärkeitä. Ne ovat mahtavia pointteja. Entä yksittäiset toimet? Myös yksinkertaiset asiat, kuten kierrätys, veden säästäminen ja joukkoliikenteen käyttö auttavat. Kyllä. Jokaisella pienellä teolla on suurempi vaikutus. Täsmälleen. Kyse on kestävän tulevaisuuden luomisesta yhdessä. Rakastan tuota ajattelutapaa. Yhteistyöllä voi todella olla vaikutusta. Oppitunti 29. Terveet tavat. Hei Anna, olen keskittynyt syömään enemmän vihanneksia viime aikoina. Hei John, tämä on hyvä alku. Oletko myös harrastanut liikuntaa? Kyllä, olen yrittänyt sisällyttää päivittäiset harjoitukset rutiiniini. Se on upeaa. Millaisista harjoituksista pidät?
Rakastan patikointia ja pyöräilyä. Ne pitävät minut aktiivisena ja yhteyden luontoon. Ne ovat mahtavia valintoja. Nautin joogasta joustavuuden ja rentoutumisen vuoksi. Jooga kuulostaa ihanalta. On tärkeää tasapainottaa voima ja tietoisuus. Ehdottomasti. Kyse on siitä, että löydät itsellesi parhaiten sopivan. Olen samaa mieltä. Terveet tavat johtavat onnellisempaan elämäntapaan. Oppitunti 30. Korruptiosäännöt. Huomenta Anna, pitäisikö jokaisella yrityksellä mielestäsi olla tiukat säännöt korruptiosta? Hei John, ehdottomasti. Selkeät säännöt ovat välttämättömiä eheyden säilyttämiseksi. Olen samaa mieltä. Kaikille työntekijöille on tehtävä hyvin selväksi, mikä on hyväksyttävää käyttäytymistä. Kyllä, politiikan läpinäkyvyys auttaa estämään epäeettisiä käytäntöjä. Millä strategioilla arvelet näiden sääntöjen tehokkaan täytäntöönpanon? Säännöllinen koulutus ja avoin keskustelu etiikasta voivat auttaa paljon. Hieno idea. Se rohkaisee työntekijöitä puhumaan, jos he näkevät jotain vialla. Täsmälleen. Rehellisyyden kulttuuri johtaa terveellisempään työympäristöön. En olisi voinut paremmin sanoa. Vahva perusta on menestyksen avain. Oppitunti 31. Arthur Ashe. Huomenta Anna, tiesitkö Arthur Ashen tarinasta? Hei John, kyllä. Hän oli niin inspiroiva hahmo urheilussa. Täysin. On traagista, kuinka hän sai HIV-viruksen verensiirron kautta. Tiedän, se on sydäntä särkevää. Hän taisteli leimautumista vastaan ja lisäsi tietoisuutta. Hänen perintönsä on uskomaton. Hän osoitti voimaa vastoinkäymisissä. Kyllä, hän kannatti koulutusta ja terveydenhuoltoon pääsyä. Ihailen hänen rohkeuttaan. On tärkeää kunnioittaa tällaisia johtajia. Ehdottomasti. Hänen panoksensa ylitti Tenniksen. Haluaisin kuulla lisää hänen vaikutuksistaan yhteiskuntaan. Oppitunti 32. Aotearoan kauneus. Hei Anna, oletko nähnyt Uuden-Seelannin peltoja ja metsiä? Hei John, kyllä. Sade antaa niille kauniin vihreän värin. Eikö olekin upeaa? Maisemat näyttävät niin eloisilta. Täysin. Se on kuin maalaus, joka herää henkiin. Mitä muuta pidät Uuden-Seelannin luonnosta? Rehevät maisemat ja henkeä salpaavat vuoret ovat unohtumattomia. Voin kuvitella. Oletko käynyt siellä jossain kansallispuistossa? Kyllä, tutkin Fjordlandin kansallispuistoa, se oli maagista. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Haluaisin joskus vaeltaa siellä.